Elämme keskellä Unkarin sotaa ja sitä laajentuuko se kolmanneksi maailmansodaksi vai ei. On höyrystetty ihmisiä, sotarikospommeilla ja kaikkea muuta. Haluan tässä tilanteessa demonstroida tilannetajuni valittamalla teille kaikille kohtaamastani YouTube-mainonnasta. I ain't nothing! Nothing! Nimittäin olen viime päivinä, niin kuin monena muunakin päivänä, katsonut YouTubea ja jostain syystä YouTube on päättänyt, että juuri minä erittäin vakiintuneessa ja pitkäaikaisessa parisuhteessa elävä militantti ateisti on juuri sellainen henkilö, jolle täytyy mainostaa jatkuvasti valo deittipalvelua. Deittipalvelua, jota on tarkoitettu kristittyjen kesken deittailemiseen. Tämä oli jossain määrin kiinnostavaa, koska on huvittavaa törmätä tähän kyseiseen palveluun. Olen jossain määrin tietoinen tästä palvelusta, mutta en koskaan pitänyt sitä mitenkään erityisen ongelmallisena. Pääasiassa sen takia, että pastori Tikillä oli aikanaan video, jossa hän sitten kovasti puolusti ja mainostikin tätä palvelua. Ja minusta on ihan hyvä, että on erinäköisiä tämmöisiä deittailuappeja, jotka sitten sopivat itse kunkin omiin henkilökohtaisiin tarpeisiin. Tässä yhteydessä haluan kuitenkin syventää tätä tilannetta, sillä on tavallaan hyvin häiritsevää törmätä siihen samaan sloganiin uudestaan ja uudestaan. Nyt kun yritin erikseen etsiä tätä valon mainosta minulle ladattavaksi, en onnistunut saamaan sitä juuri sen takia, että se on niitä mainoksia, jotka tulee sinne videoiden keskelle. Mutta antakaapas kuunnella, kun resitoin keski-ikäisehköltä vaikuttavaa naista. Hän tässä mainoksessa kertoo, että Tinderissä deitatessa tulee lähinnä tapailtua, mutta hän haluaa pysyvän tavallisen parisuhteen, ja sen vuoksi hän on sitten mennyt tähän valopalveluun. Tämä mainos on lyhyt, yksinkertainen ja viestiltään sellainen, että se mielestäni kertoo jotain hyvin oleellista kristityistä. Ensinnäkään se ei itse asiassa kehu tätä valopalvelua, vaan päinvastoin se aloittaa sen sillä, että hän disauttelee, sanotaanko, sekulaaria elämäntapaa tai sekulaaria kilpailijaa. Tämä on kristityille hyvin tärkeää, eli ei tavallaan nosteta muutenkaan esiin sitä, että miten kristinusko oikeasti on hyvä ja hieno, ja katsokaa, tässä ovat nämä hyödyt ja tässä ovat nämä mahtavat ominaisuudet. Ja se tavallaan kulminoituu siihen, että se mainos alkaa disauttelulla, ja se loppuu siihen, että hän haluaa kivan tavallisen parisuhteen. En moiti tätä tavoitetta, joskin olen hieman ihmeissäni, sillä tavallaan Tinder on se standardi sille normaalille deittailulle ja normaalille nykyaikaiselle parisuhteelle, jolloin mä lähtisin ehkä enemmän korostamaan sitä, että valo on nimenomaan spesiaalipalvelu heille, joille normaali deittailu ei onnistu sen takia, että heillä olisi jonkin näköinen asennevamma paskaisto elämänsä takana. Ja mä lähtisin enemmän siitä, että on nimenomaan spesiaalipalvelu heille, joille arvot ovat merkittäviä ja muuta tällaista. Eli ei ajatella sitä niin kuin ehkä sen normaalin ja tavallisuuden kautta, varsinkaan kun on mainittu ääneen se Tinderi. Mutta en toki läpeensä lähde nyt tuomitsemaan tätäkään. Mutta on jossain määrin kuvaavaa myös se, että kun me katsomme tätä valomainosta, niin se
alkaa siitä, että haukutaan sitä Tinderiä, mutta se ei pääty siihen niin sanottuun onnistumiseen. Tämä on tavallaan hyvin mielenkiintoista, sillä mainokset vetoavat ihmisten haluihin, haaveisiin ja toiveisiin semmoisella tavalla, että mainokset kummuttaa ja kertoo hirveän paljon siitä, että mitä näistä asiakkaista ajatellaan tai mitä nämä asiakkaat ovat. Ja se, mitä tämä valomainos ei tarjoa, niin onnistumista. Eli siinä kerrotaan, että Tinder ei toimi, ja sitten kerrotaan, että miten hän haluaa. Ei kerrota, miten hän on jo saanut, tai miten valo on auttanut häntä löytämään hyvän kristityn miehen tai jotain. Tämä on äärimmäisen mielenkiintoista, koska jos me nyt mietitään jotain pancakesia tai mitä näitä happy pancakesia, mitä näitäkin, mä en tiedä, mä oon liian vanha, mä en ole deitannut niin kuin aikoihin. Niin mä en ole ihan perillä, mutta niissä on niissä mainoksissa suunnilleen, niin että sitä pyritään vetää sitä mainontaakin siihen happy pancakes-meininkiin, missä se koko konsepti nojaa siihen niin sanottuun seuraavaan aamuun, eli seuraavana aamuna syödään niitä pannukakkuja sen deitin luona. Ymmärrättekö, miten tämä näkemys on todella oleellisesti erilainen? Ja miten tässä on itse asiassa tiivistettynä kristillisen evankelioinnin ongelmat. Nehän eivät suinkaan itse asiassa nosta esiin sitä, että miten kristinusko on hieno, vaan se on se, sekulaareilla ei ole elämässään merkitystä, ja sekulaarit eivät yllä kunnon moraaliin, ja Tinder, niin se johtaa vaan tapailuun. Evopoika on vaan atomeja, sä oot vaan eläin, ja näin edespäin. Ja tämä vaan deittailu, vaan atomeja, vaan eläin, on se oleellinen viesti, millä nämä ihmiset tavallaan signaloi toisilleensa, että me ollaan kristittyjä. Ja itsessään tämä on jossain määrin ongelmallinen. Toki lisäongelmia voidaan kaivaa tämän, sanotaanko, lieveilmiöistä, ja en usko, että pastorifikiltakaan nyt kauhean tervehenkistä ja järkevää ja avointa ja suoraa palautetta saadaan tähän valon, sanotaanko, muuhun pöhinään, että on tavallaan helppoa mainostaa kristillistä deittauspalvelua, mutta vaikeeta mainostaa deittauspalvelua, joka ei pidä sisällään edes mahdollisuutta homoseksuaaliseen deittailemiseen. Ymmärrän toki, että oikea oppinen kristitty näkee, että kaikki aito, kunnollinen, hyvien kristillisten arvojen mukainen deittaaminen on heteroseksuaalista, mutta tavallaan se yksi täppä siellä avaisi niin sanotusti uusia asiakkaita, jotka sitten voisivat homokristillisesti deittailla keskenään. Minulle tämä nyt ei ole mitenkään järkevä konsepti, mutta ei sen takia, että minulla olisi jotain hämmästelyä homoja kohtaan, vaan sen takia, että minulla on tosi paljon hämmästelyä sen kristinuskon suhtaan, ja esimerkiksi mähän tiedän kristittyjä homoseksuaaleja. Ja he saattaa esimerkiksi olla parisuhteessa ja mennä avioliittoon, mutta heillä on tosi kovia mielipiteitä silti siitä, että he eivät halua kirkossa mennä avioliittoon. Toki kaikki kristityt homot eivät ole tätä mieltä, mutta ne kristityt homot, joita minä tiedän, niin ne on just tämmöisiä. En tiedä, mistä se johtuu, onko niitä niin paljon vai onko se vaan se, että kun mulla on jonkinnäköinen semmoinen kristillisehkö nuoruus ollut, niin sitä kautta on mun tuttava piiriin sit päätynyt, sanotaanko, kristillisyydestä kiinnostuneempia ihmisiä, jotka on ehkä vähän, sanotaanko, vanhoillisempia. Tätä mä en osaa sanoa, mutta mun mielestä se on ihan mielenkiintoista huomata tässä, että ne haluaa kivan parisuhteen, joka on tavallinen ja normaali ja se on heteroseksuaalinen ja ilmeisesti se ei voi tapahtua ateistien kanssa ja näin edespäin. Mähän nostan tämän esiin nyt lähinnä vaan sen takia, että mä oon saanut nähdä ton mainoksen nyt viime yönäkin niin kuin useita kertoja, sitä edellisenäkin päivänä useita kertoja. Ja tää mainos on jotenkin niin kuin päättänyt, että se on joko Tuomo tai se. Ja mä en tiedä, millä mä saan sen pois. Mä en haluaisi enää kuulla sitä. Ei sen takia, että se nyt on äärimmäisen huono mainos. Onhan mulla se, mulla oli jossain vaiheessa semmoinen turtuma, että mä rupes ärsyttämään se eukko.
joka oli siinä mainoksessa, mutta mä oon siitäkin kasvanut yli, koska sitä mainontaa on tullut niin paljon. Sehän vaikutti vähän väkinäiseltä, ja se väkinäisyys rupesi ärsyttämään mua jossain vaiheessa tosi paljon, mutta nythän mä oon silleen, että tietenkin, koska se Vallon mainoksessa oleva nainen ei ole ammattinäyttelijä, niin sitä on jännittänyt, ja se on vähän voinut olla semmoinen kireä. Osittain sen takia, että se saattaa olla ihan oikea, niin sanotusti Vallon asiakas, tämmöinen kristillinen henkilö, joka haluaa sen palvelun kautta löytää itselleen puolison, eikä ole vielä saanut sitä. Ja se on sitten saatu tämmöiseksi kasvoksi sille kampanjalle sen takia, että hän on ihan oikeanlainen tämmöinen ihminen, ja sun voi olla vaikea miljoonalle ihmiselle tunnustaa, että olen sinkku, vaikka en haluaisi olla. Se voi olla vähän vaikea hetki, ja sitten jos ei ole tottunut kameroihin tai ei kestä häpeää tai jotain, niin se cringin sietokyky ihmisillä on erilainen, ja sitten se cringin sietokyky kasvaa tekemällä. Niin se on se, että joku nyt ei ole kauhean kokenut tommosessa, niin eihän se nyt niin kauhea asia ole. Joskin mun on pakko sanoa, että mainitsen tämän sen takia, että jossain vaiheessa tämä ärsytti minua aika hemmetin paljon, mutta tämäkin on semmoinen, että ärsytys nousee siinä jossain liiassa altistumisessa, ja sitten kun sitä altistumista tulee vielä lisää, niin sitten siihen tavallaan kuolee, koska sulla ei ole enää mitään kauhean emotionaalista sidosta siihen toisteisuuteen. Mutta mä suosittelisin, että hyvät valolaiset, tehkää palvelus mun mielenterveydelle ja vaihtakaa se mainos edes toiseksi. Ilmeisesti YouTube on päättänyt, että Tuomo kristillisdeittailee, mutta mä en pääse tästä tulkinnasta eroon, jolloin ainut mitä mä voin pyytää on se, että antakaa mulle uusia ja erilaisia mainoksia. Kiitos.